Soome missid olid endale just selga sättinud keskaegsed õhtukleidid. Kasutasime juhust ja küsitlesime, mis see nagu missivõistlustel ikka kombeks. Kõigepealt tahtsime teada, kuidas nad end neis kostüümides tunnevad. Minusta on aivan upeata olla tässä asussa, että tähän pääsee kyllä tähän fiilikseen, kun tämä on tämmöinen keskiaikainen ravintola. Niin. Joo, aivan upea fiilis ja ihana saada vähän tämmöisen historiakatsausta, että millaista on olla silloin keskiajalla. Ja. Joo, musta tuntuu, että mä oon semmoinen prinsessa keskiajalta, että ihan upea fiilis ja mä oon aina rakastanut kaikki erilaisia asuja, niin tämä oli tosi kiva kokemus. Ihan mielettömän kaunista niin kuin olla näissä ja päästä kokemaan jotain tällaista, varsinkin niin kuin yhdessä näiden naisten kanssa, niin ihanaa olla tämmöisessä roolissa. Selgus siiski, et Soome missivõistlust siin pidama ei hakata, aga koostöö vastu pole tüdrukutel midagi. Värsked muljed olid neidudel Eurovisioonist, millele nad kõik kaasa elasid. Kärje! On ihan paras. Tsa, tsa, tsa. Ja hopea ei ole häpeä. Kääriä on paras. Meille Kääriä voittaja, koska hän edusti sitä suomalaisuutta parhaimmillaan. Eli tuodaan kaikki yhteen. Missit olitkin Tallinnas vapaa-aega veetmas. Tallinn on nende arust yks tore linn. No me juuri saavuttiin tänne keskiaikaiseen ravintolaan ja ollaan tässä nyt kohta, meillä on tuossa ruokailu ja ollaan täällä viettämässä upeata aikaa. Tallinna on yksi mun ihan lemppari kaupungeista ja Viro on muutenkin aivan ihana maa. Niin ollaan eri paikoissa vierailemassa ja toivottavasti saamassa ihania kontakteja, mitä voisitte hyödyntää tulevaisuudessakin.